anteeksi. Törkeetä. Moi tytöt. Moi. Moi. Siis arvatkaa mitä mulle kävi? No, kerro vaan. Mä olin niinku kävellä tulossa kouluun, niin joku tyyppi tönäs mut. Ja sit se niinku ei edes pyytänyt anteeksi. Outoa. Mut täällä on vähän erilaisia outoja ihmisiä. Jep. Mut hei, Luna, meidän pitäis varmaan mennä sinne Kuviksen tunnille, koska se alkaa ihan just. Okei, mennään. Meidänkin varmaan pitäis mennä Sindin kaa. Moro. Moikka. Nyt näyttää siltä, että kaikki on täällä. Paitsi meille tulee tänään uusi oppilas tähän ryhmään ja koko kouluun. Joten hän tulee luultavasti olemaan muiden aineiden ryhmissä teidän kanssa. Kuka se uusi oppilas mahtaa olla? En tiedä. Tossa on joku kiva. Onks tää oikea luokka? Hei, ootko se uusi oppilas? Joo, eiks tää oo se kuvisluokka? Juu, tuu vaan tänne esittäytymään. Ei oo totta. No, toi on se, kuka kaatui mut. Silloin kun mä tulin kouluun ja mä kerroin teille. Ei apua. No siis, mä oon Rose. Onks toi Rose? Häh? Mitä Rose on tehnyt? Mä selitän myöhemmin välkällä. Nyt ei oo aikaa. Mä menen vaikka istuttaa tyhjälle paikalle. Mikä ihme toisen kirja on? Nyt tällä Kuviksen tunnilla me tehdään julisteita tonne käytävälle. Ja ne tulee siihen käytävälle, missä on yleensä toi ruokailu, niin sitä ennen olevaan käytävään. Ja tossa on papereita eri kokoisia, niitä voi liimailla yhteen ja sitten niihin voi piirtää jotain. Teillä on vapaat kädet, te saatte tehdä ryhmissä tai sitten yksin. No me ollaan varmaan ryhmä. Juu. Mä voin käydä hakemaan paperit. Ja sit vaikka tollanen. Mä toin 2 tällaista. Näissä on siis värillinenkin puoli. Juu. Näin. No niin, tää on tosi hyvä tällaisena. Mä menen näyttää tän. Siis tosi hyvä, hieno. Sä osaat tosi hyvin sekoittaa näitä värejä. Tää on kyllä valmis. Haluatko, että tää laitetaan sinne? Joo, haluun. Tässä on meidän. Annas kun katson. Joo, tää on tosi hyvä. Laitaanko tää sinne seinälle? Joo. Kiitti. Toi on ihan sika hieno. Te ootte hyviä piirtää. Siis toi on ihan sika hieno. Tää kissakin on tosi hieno. Jep. Ai niin. No. Mun piti kertoa sit uudesta oppilaasta. Eli siis me luokalle tuohon kuvisryhmään, niin siihen tuli joku uusi oppilas. Se on muissakin ryhmissä, mitä näillä tunneilla on. Niin siis se teki ton. Ja se on se sama tyyppi, kuka tönäs mua, kenestä mä kerroin aamulla. Oikeesti? Joo. Mut siis mun piti kertoa siitä yksi juttu teille, koska mä lupasin Lunalle, että mä kerron sen välkällä. No? Se on Rose. Ja se on se meidän vanha kaveri meidän porukasta. Mä haluan kyllä jutella Roselle. Ei kannata, se on tosi ilkeä. Ja sillä on joku ihme kirja. Mulla on hirveän nälkä mennä syömään. Joo, nopeammin se. Meillä on kiire tunnille kohta. Joo, mä yritän. Pysähdy aika. Mä olin vaan silleen, että taisi toimia.
Nyt on aika kostaa. Nyt pitää äkkiä mennä. Mitä tapahtuu? En mä tiedä, ihan kaikki jos mä oon pysähtynyt, mut... Okei, mut mä nyt juon tän loppuun. No niin, eli tällä tunnilla me teemme silleen, että me menemme vastumahaan. Ja on vähän huono olla, mä käyn vessassa. 1, 2, 3 ja 4 okei. Oli passin juomastaan, koska se maistui vähän oudolta. Hyi, mitä toi on? Me otamme sinne 74. Mikä sillä nyt kestää niin kauan? Pitäisikö mennä kattoo? Entäs sillä on sattunut jotain? On pakko mennä kattoo. Lisa? Mitä ihmettä? Oletteko te Lisan kavereita? Kyllä. Selvä. Tulkaa sisään. Lisa, onko kaikki hyvin? Annan teille omaa rauhaa. Rose. Rose. Rose! Mitä Rosesta? Voit kertoa meille. Nyt on aika kostaa. Mä tiedän kuka sen teki. Mitä? Rose laittoi mun juomaan myrkkyä. Missä sä et tietää? Mä en tiedä. Mä vaan nyt kun te tulitte, niin mä vaan aloin muistamaan. Ihan kun mä olisin tiennyt sen jutun koko ajan, mutta en tiennyt. Mitä muuta sä tiedät, mitä meidän pitää tehdä? Mä kuulin, kun lääkäri soitti mun vanhemmille ja se kertoo, että mä en saa elää kauaa, koska ne ei tiedä mikä mulla on ja tähän ei löydy vasta lääkettä. Voi ei. Kerro meille, mitä mä... Kerro jotain, että me saatais jotenkin, me ei haluta menettää sua. Mä en tiedä. Mutta mä tiedän sen, että teidän pitää ottaa sen kirja. Miten me sautetaan? Se suojelee sitä varmaan niinku omalla hengellään. Mä en tiedä. Mutta ainoan asian mä vaan tiedän, että tarvitte sen kirjan. Tytös, meidän pitää mennä hakemaan se kirja niin nopeasti kuin me pystytään. Koska jos hänellä ei ole kauan aikaa, niin meidän pakko. Lisa, parane pian. Meidän pitää lähteä nyt.